Juntti, mites omasta puolestasi näit tämän pelin? Oliko se pelikirjan ja suunnitelman mukainen 3 pistettä? No oli jo muutama. Ehkä tuo viimeisen erän maali ei ehkä ollut ihan semmoinen, mutta ihan hyvä peli kyllä, just niin kuin Ilo sanoi, nöyrä peli. Ja se oli tärkeää, että Ilu oli tänään aika liekessä, niin siihen tämä sitten ratkesi kumminkin. No niin, siellä taisi pistää sormensa ja mailansa lavan kaikkiin maaleihin tänään. 2+1 saldo ei ole huono ollenkaan. Nyt alkaa playoffit. Onko se maailmana kuinka paljon eri? Runkosarja on runkosarja, mutta nyt kun mennään playoffeihin, niin millä tavalla maailma muuttuu? No sama pelihän se on, mutta kyllä siellä tietenkin enemmän on semmoista tunnetta ja fiilistä siinä pelissä. Ilari, miten sä näet nyt alkavat playerit? Miten sun oma rooli tällä kaudella on pikkasen kasvanut niistä aikaisemmista vuosista? Onko tämä semmoinen vuosi, että sä koet nyt, että nyt mä näytän närhen munat tälle valtakunnalle ja dominoit nämä playerit läpi? No toivotaan, kyllä sitä on aina yritetty näyttää ne närhen munat. Mutta joo, vastuu on ollut ehkä isompi kuin monena aikaisempana vuonna ja onneksi on pystynyt siihen vastaamaan ja toivottavasti pystyy vastaamaan vastaisuudessakin. Viikon tauko. Tässä samassa paikassa mun mielestä on aikaisemmin puhuttu siihen tyyliin, että teille sopisi pelata koko ajankin, että pitkät tauot ei välttämättä sovi. Onko näin nyt kun playerit alkaa vai niin kuin Riku Petteri sanoi, niin siinä ei paljon motivointia tarvita, kun tiedetään panokset. No joo, kyllä se tietysti niin on, että ei sinne mitään motivointia. Ja kyllä mä näen, että tämä tauko on erittäin hyvä, että saadaan ladattua akkuja ja huilattua. Jos tuohon olisi 3 tiukkaa peliä joutunut pelaamaan vielä, niin kyllä mä luulen, että se jalka olisi ollut paljon huonompi kuin mitä se nyt toivottavasti on. Ja sillä tauolla päästään sitten siellä pidemmälle, kun se riittää paukkuja. Juntti, miten sä näet? Minkälainen fiilis sulla syntyy, kun sä ajattelet tulevia playereita niin kuin oman pelin kohdalta? Onko sulla sellaisia asioita, mihin sä haluat siinä kohtaa ikään kuin nostaa henkilökohtaisesti pöydälle, että tämmöiset asiat mä pistän kuntoon nyt? No ei mitään tiettyä, niin paljon pitää parantaa kyllä itse henkilökohtaisesti, mutta ei, fiilis on ihan korkealla ja hyvä, että päässään nyt vähän huilaamaan ja sitten täysillä akuilla taas kehiin. Pistin tuohon, ennen kuin tiedettiin kuka tulee vastaan, niin kysymykseen, että ollaanko, lähdetäänkö playereihin haasteena, mutta se turha varmaan kysyä nyt kun lähdetään Lukkoon vastaan. Lukko on dominoinut koko syyskauden käytännössä liigaa ja pikkasen nyt notkahtanut, mutta lienee aika selvää, että TPS lähtee tähän sarjaan haastajana. Mitä mieltä itse olet? No joo, varmasti se on näin, mutta usko, että siitä on meille varmaan jonkun verran hyötyäkin. Eli nöyryys pysyy ainakin mukana jo heti lähdössä sen kanssa. Minkälainen sarja on tulossa? Vastaappa ensin Lukkoon tämän runkosarjan perusteella niitä kohtaamisia, mitä on takana. Ja nyt sitten viime vaiheiden jälkeen, niin miten näkisit, minkälainen ottelupari tässä on syntymässä? Länsirannikolla taistellaan hegemoniasta. No varmaan aika tunnerikas sarja, mutta Lukkohan dominoi, niin kuin sanoit, tosiaan koko syyskauden ihan täysin. Mutta nyt on vähän taso tippunut ja toivottavasti nyt ei olisi ihan parhaimmillaan ja päästäisi yllättämään ne tuosta haasteen asemasta tosiaan. No Ilari, minkälaiset motiivit sillä motivaatiot Lukkoa vastaan on, kun lähdetään just tuosta asetelmasta. Siellä on hyvä päänahka napattavana ja pikkasen alamäessä ollut. Me ollaan ehkä pikkasen ylitetty jo niitä henkisiä odotuksia. Ollaan paineesta vapaat, niin onko nyt semmoinen ikään kuin iskun paikka, että nyt lyödään se selkäranka saman tien niin kuin kerrasta poikki? No joo, totta kai meillä on hyvä lähteä sarjan alta vastaajana. Ja mä uskon, että se, että ihan sama kuka sieltä olisi noista kärkijoukkueista tultu, niin me oltaisiin aina oltu haastajia, mutta ehkä Lukko erityisesti on ollut tänä vuonna tosi hyvä, varsinkin tosissaan sitä alkuvuotta. Mutta hyvä paikka lähteä ja toivottavasti, tai siellä on kaikki paineet, niin se on ehkä meidän iskun paikka.